Kiitoksia kutsusta ja kiitoksia tästä upeasta videosta, joka kertoo meille myönteisen vanhemmuuden merkityksestä. Vanhemmuuteen kuuluu joskus myös ylisukupolvisuuden varjo. Ehkä täällä salissa moni, niin kuin minäkin, ehkä tunnistaa omasta lapsuudestaan vielä sodan varjoja, sodan ylisukupolvisia varjoja. Tulen Suomen mielenterveysseurasta ja näkökulmani on mielenterveysnäkökulma. Tiedetään, että mielenterveys rakentuu varhain, lapsuus on merkittävä. Ja tiedetään myös, että mielenterveyden häiriöistä puolet alkaa ennen 14 vuoden ikää. Missä ja miten synnymme, kasvamme, elämme, määrittää mielenterveyttämme. Tämä tarkoittaa myöskin sitä, että eriarvoisuus syntyy varhain. Ihan sama näkökulma voidaan ottaa päihdeongelmiin. Tässä on johtavien amerikkalaisten tutkijoiden raportti viime vuodelta, jossa todetaan, että jos päihdehäiriöitä halutaan ehkäistä, niin silloin ratkaisevia ovat elämän ensimmäiset 8 vuotta. Silloin rakentuu se pohja, joka ratkaisee, sairastuuko myöhemmin riippuvuusongelmaan tai ei, päihdeongelmaan tai ei. Mielenterveydessä korostuu eriarvoisuus. Tiedämme, että mielenterveyden häiriöt ovat yleisesti ottaen noin 2 kertaa tavallisempia alimman koulutus- ja tulotason väestöryhmissä. Jotkut erot ovat dramaattisia. Tiedetään, että nuoret, jotka ovat työ- ja opiskeluelämän ulkopuolella, heillä on 17-kertainen riski tehdä itsemurha kuin nuoret, jotka ovat joko työ- tai opiskelun piirissä. Nämä mielenterveyserot ovat kärjistyneet viimeisinä vuosikymmeninä Suomessa. Hyvä uutinen, jonka haluan tuoda tänne, on se, että ylisukupolvisuus on ehkäistävissä. On olemassa vaikuttavia työmuotoja, jolla vanhemmuutta voidaan tukea ja ehkäistä ongelmien siirtyminen seuraavaan sukupolveen. Tieteellisten tutkimusten tällainen katsaus, tällainen meta-analyysi todistaa, että tämä riski voidaan vähentää jopa 40% tällaisilla näyttöön perustuvilla toimintatavoilla. Tiedämme, että jos yhdellä vanhemmalla on vakava mielenterveyden häiriö, niin lapsella on 10-kertainen riski sairastua itse aikuisuudessa mielenterveyden häiriöön. Jos molemmilla vanhemmilla on vakava mielenterveyden häiriö, niin lapsella on 40-kertainen riski normaaliväestöön verrattuna sairastua itse. Eli ylisukupolvisuus on merkittävä riskitekijä. Ja huomioimalla sitä vanhemmuutta, myönteistä vanhemmuutta tukemalla, voimme merkittävällä tavalla vähentää tätä riskiä. Täällä on siis myöskin kansanterveydellinen ulottuvuus. Vanhemmuuden tuki vaikuttaa läpi lapsen elämän. Tässä meillä on Tanskan sosiaaliministeriön tekemän selvityksen tulos. Sinisellä näette, että normaaliväestö, ensin yhteiskunta maksaa meille meidän koulutuksesta, mutta siinä 25 ikävuoden tienoilla meistä tuleekin sitten maksavia kansalaisia, kannamme kortemme kansantalouden kekoon. Lapsi
jolla on käytöshäiriöitä, hänen ennusteensa, se on tämä punainen katkoviiva, niin on heikompi. Moni ei ehkä pääse kiinni työelämään ja jää läpi elämänsä tuonne nollalinjan alapuolelle, eli hänestä ei koskaan tule yhteiskunnan nettomaksaja. Kuitenkin tutkimuksissa on osoitettu, että tällä vanhemmuuden tuella voidaan siirtää lapsi tänne viherälle linjalle, eli tuottavaksi yhteiskunnan täysivaltaiseksi jäseneksi. Tässä tutkimuksessa vanhemmuuden tuen työmenetelmänä oli käytetty ihmeelliset vuodet työelämää, mutta muitakin työmenetelmiä on olemassa. Se, että käytämme näyttöön perustuvia työmenetelmiä, ei tarkoita sitä, että keittokirjamaisesti kaikille perheille tarjottaisiin samaa, vaan toki edelleen työntekijän kokemus on tärkeä, ennen kaikkea tietysti lapsen ja perheen yksilöllisyys ja niiden toiveet ovat tärkeitä työssä, mutta näitä tärkeitä tekijöitä sitten täydentää näyttöön perustuvien työmenetelmien osaaminen. Koko toimintakenttä ja tietysti ympäröi sitten ne taloudelliset realiteetit, ne voimavarat, jotka meillä on käytössä. Nyt kasvun tuki on tarjolla. LAPE-ohjelman myötä on tarjolla kunnille, maakunnille työkalupakki, johon on koottu näitä vaikuttavia menetelmiä, josta on tieteellistä vaikuttavuusnäyttöä. Tähän kasvutukeen ei liity pelkästään verkkosivu ja tietolähde, vaan myös koulutusta. Hanke lähtee kuntiin, maakuntiin kouluttamaan. Meillä on täällä meidän aivan uusi koulutuspäällikkö Maiju Salonen jossakin salissa, joka on, missä Maiju on? Siellä on Maiju. Maiju on toista päivää töissä, mutta tulee olemaan yhteydessä muutosagentteihin ja kuntiin ja maakuntiin ja tarjoamaan näitä koulutuksia. Kiitoksia. Joo, tervehdys kaikille munkin puolesta. Nimi on Katariina Salmela-Aro Jyväskylän yliopistosta. Mä ajattelin ensimmäiseksi, kun mietitään lapsia innostavaan kouluun, niin voitte miettiä kaikkea itseänne, että miltä teistä tuntui lähteä tänään töihin. Tänään on tietysti vähän erilainen työpäivä kuin tavallinen työpäivä, mutta kannattaa muistaa se, että vanhempien hyvinvointi, niin kuin tässä tuli, niin heijastuu lasten hyvinvointiin. Että jos omaan työpaikkaan ei tunnu kovin innostavalta mennä, niin ehkä voi olla, että sekin heijastuu siihen, miltä lapsista tuntuu lähteä kouluun. Ja mä ajattelin, että kerron pikkasen meidän tutkimuksista, mutta tässä mainittiin tätä, ja seuraavaksi meille tulee Jouni kertomaan enemmän näistä PISA-tuloksista, mutta kuitenkin tuon tämän asian esille, että suomalaiset nuoret menestyy edelleen hirveän hyvin, mutta oppiminen on rapautumassa. Ja mä haluaisin myöskin mun puheenvuorossa tuoda enemmän nuoruutta esille. Eli hirveän paljon tällä hetkellä puhutaan koko ajan vasta varhaiskasvatuksesta ja miten kaikki niin kuin ensimmäiset 8 vuotta on täysin ratkaisevia. Mutta mä toisin kyllä esille tutkimustulosten perusteella myös sen, että nuoruudessa tapahtuu hyvin paljon muutoksia. Ja nuoruus on mahdollisuus. Eli ei pidä ajatella mun mielestä sillä tavalla, että vaan satsaus sinne lapsuuteen on se, mihin pitää mennä. Vaan pitää ottaa vakavasti se, että nuoruus on toinen mahdollisuus. Mutta tämä, mikä minusta on aika hälyttävä tulos näiden PISA-tulosten kannalta, ei niinkään tuo osaaminen, joka on mun mielestä kuitenkin edellä aika hyvällä mallilla, mutta tämä into, motivaatio. Tässä on tästä OECD:n PISA-tutkimuksesta
kysytty nuorilta, että miten he viihtyy siellä koulussa, ovatko he iloisia koulussa. Ja valitettavasti, jos katsotte tätä kuvaa, niin havaitsette, että Suomi on melkein viimeisenä tässä vertailussa. Eli tämmöinen into, motivaatio puuttuu tällä hetkellä. Ja tätä me ollaan sitten itse tutkittu meidän Suomen Akatemian rahoittamissa hankkeissa. Ja me kysyttiin myös kuudesluokkalaisilta, tämmöiseltä 12-vuotiailta nuorilta, että minkälainen suhtautuminen heilun koulunkäyntiin. Kokeeko se innostusta, kokeeko se stressiä, väsymystä, onko heillä tämmöisiä kyynisiä, negatiivisia suhtautumisia suhteessa kouluun tai riittämättömyyden tunteita. Ja me pystyttiin tunnistamaan 5 ryhmää nuoria, tai siis lapsia, 12-vuotiaita. Ja havaittiin, että noin puolet oli kyllä innostuneita tuossa vasemmalla. Ja sitten semmoinen pieni ryhmä oli semmoinen hyvin stressaantunut ryhmä. Mutta me havaittiin, että lähes puolella nuorista tämmöinen merkityksellisyyden kokeminen suhteessa kouluun oli laskenut. He koki semmoista negatiivista, kyynistä suhtautumista kouluun jo 12-vuotiaana. Ja tämä on musta sellainen, joka meidän pitäisi ottaa aika vakavasti huomioon. Osa näistä koki, että esimerkiksi koulun opetusmenetelmät olivat vanhentuneita, ja tietysti on tämä diginatiivi, jota me tutkitaan aika paljon, ja havaittiin, että osalle näistä nuoria voisi näille kyynisiä auttaa se, että koulussa olisi enemmän digitaalisuusmahdollisuuksia, mutta ei suinkaan kaikille, ja sitten siinä täytyy muistaa myöskin se, että se voi olla myöskin semmoinen kehä, joka, että digitaalisuus ei ole silloin hyvin tämmöinen kaksiteräinen miekka. Mutta sitten kysyisin myöskin, että miten meidän suomalainen peruskoulu, joka on ollut tänne menestystarina, niin miten se vastaa uusiin haasteisiin? Maailma muuttuu, niin koulunkin tulee muuttua. Ja OECD:n tulokset edelleen osoitti, että Suomessa on OECD-maista oikeastaan niin kuin suurin ero osaamisessa kantaväestön ja maahanmuuttajien kesken. Ja mun mielestä tämä oli aika hälyttävä tulos. Ja tätä asiaa me lähdettiin sitten tutkimaan myöskin itse pitkittäistutkimuksen avulla. Eli tässä on kaikki pääkaupunkiseudun koulut mukana. Ja tutkittiin, että miten tämmöinen kouluupumus muuttuu ja miten se näkyy maahanmuuttajien kesken. Tässä tutkittiin vuosina 7. luokalta tuonne peruskoulun 9. luokalle. Ja tässä tapahtuu erittäin paljon muutoksia, ja sen takia myös toisin tätä asiaa esille, että nuoruus on muutosten aikaa. Me havaittiin, että tyttöjen kesken uupumus lisääntyi 7. luokalta 9. 10% 25%. Tämä oli minusta aika hälyttävä lisääntyminen. Poikien kesken 15% 20%, mutta erityisesti maahanmuuttajapoikien kesken se muutos oli vielä suurempi. Ja havaittiin, että jälleen tämä kyyninen negatiivinen suhtautuminen oli se osatekijä, joka erityisesti maahanmuuttajapoikien kesken lisääntyi. Ja niin kuin tuossa äskeisessä elokuvissakin tuotiin esille se, että me tarvitsemme tänne lisää ihmisiä. Meidän pitää olla avoin yhteiskunta ja meidän peruskoulun pitää sopia kaikille nuorille. Ja tämä on mun mielestä se haaste, joka meidän pitää nyt ottaa koppi tästä. Me ollaan viime aikoina tutkittu paljonkin myöskin semmoisia niin sanottuja optimaalisia oppimiskokemuksia, että milloin nuoret kokee, että he on kaikista innokkaimpia oppimaan asioita. Ja silloin, kun on sopivia haasteita, sopivaa kiinnostusta ja sopivat taidot. Kun tehdään yhdessä asioita, kun on luottamusta. Jonkun verran stressiä ja ahdistusta tulee kuuluakin silloin, kun todella niin kuin satsataan, koska muuten ei opita, jos ei ole kunnon haasteita, mutta liiallinen stressi ja ahdistus lannistaa. Ja tätä kautta voidaan lisätä kaikkien nuorten uusia tulevaisuuden taitoja. Eli mä sanoisin, että tässä oli tämmöiset tietyt haasteet tällä hetkellä. Into oppia puuttuu. Merkitykselliset oppimiskokemukset on enemmänkin koulun ulkopuolella kuin koulussa. Ja
Ja nuoret ei tunnista tämmöisiä optimaalisen oppimisen kokemuksia. Ja meillä on tämmöinen uhka lisääntyvästä syrjäytymisriskistä. Ja jotta me päästäisiin tämmöisiin tavoittelemaan nuorten hyvinvointia, niin musta olisi tärkeää, että koulukontekstissa tiettyjä tulevaisuuden kompetensseja tuettaisiin. Ja mitä nämä sitten on? Ensinnäkin sitä, että nuori kokee, että hän voi itse vaikuttaa asioihin. Hän on tämmöistä autonomiaa ja hän myöskin saa sopivia haasteita. Mutta tämä yhteenkuuluvaisuus on hyvin tärkeää, että nuoret tekee yhdessä asioita. Ja erityisesti, että nuoret ei jää siellä yksin. Nuoret saavuttaa tavoitteitaan. Ja entistä enemmän mä toisin tämmöisiä niin kuin globaaleja kompetensseja esille, että maailma muuttuu, nuorten pitää oppia uusia taitoja, oppia tulemaan erilaisten ihmisten kanssa toimeen, oppia hallitsemaan kinkkisiä ongelmia. Sellaisia tulevaisuuden osaajia me tarvitaan. Eli mä toisin esille, että mun mielestä suomalainen koulu tällä hetkellä, tämä peruskoulu, ei vastaa kovin hyvin näihin tarpeisiin ja näihin meidän tulisi nyt satsata. Mä oon mukana tämmöisessä OECD:n Education 2030-hankkeessa, eli mietitään, että millainen koulu on vuonna 2030. Eli ne nuoret, jotka, tai lapset, jotka nyt aloittaa peruskoulun, kun he siirtyy työelämään ja siellä rakennetaan tämmöistä tulevaisuuden kompassia. Eli nuori tunnistaisi omia vahvuuksia, saisi niistä palautetta. Hän loisi koko koulupolun ajan itselleen suuntaa elämälleen yhdessä muiden kanssa. Eli vaikka me emme voikaan ennustaa tulevaisuutta, on tosi tärkeää, että me voimme valmistaa meidän lapset tulevaisuuteen. Sellaiseen tulevaisuuteen, jossa he voi itse vaikuttaa. Heillä on mahdollisuus, heitä otetaan vakavasti. Yksi tärkeimpiä tekijöitä nuoruudessa on, että nuorten pitää kokea, että heidät otetaan vakavasti, ja silloin nuoret voivat yleensä paremmin. Eli nuoret kokee, että he ovat yhdessä mukana tekemässä ratkaisuja elämänsä. Kiitos. Kiitoksia. Niin hyvä. Aamupäivää minunkin puolestani, ja vaikka me ei ole Katan kanssa tästä keskusteltukaan, mutta mä jätin tarkoituksella pois juuri tämän osuuden, joka on minusta myös PISAsta, jossa nimenomaan tarkastellaan sitä oppimisen, joka on minusta siis oppimista myös, että opitaan asenteita, opitaan itseluottamusta, itsearvostusta, ja me tiedetään PISAsta, että nämä on hyvin haastavia suomalaiselle koululle ja suomalaiselle oppilaille. Meidän nuoret ei luota itseensä. Jos katsotaan neljäsluokkalaisia, niin siinä määrin kuin heidän pitäisi itse asiassa katsotaan suhteessa siihen, mitä he todella osaa. Ja usein miettii nykyään, että kumpi se on loppujen tärkeämpi, se mitä osaa vai mitä sä uskot osaavasi. On sanonta näiden tutkimusten puolelta, jossa verrataan amerikkalaista suomalaista kulttuuria, todetaan, että amerikkalaisista oppilaista 10% osaa lukea hyvin, mutta 90% uskoo osaavansa. Suomessa se on päinvastoin, että 10% uskoo osaavansa, mutta 90% todellisuudessa osaa. Ja voi olla, että tulevaisuuden kannalta, ja puhumme näistä elinikäisen oppimisen taidoista ja jatkuvasta muutoksesta, juuri tämä affektiivinen puoli, tämmöiset globaalit kompetenssit, onkin muodostumassa entistä tärkeämmäksi näiden perinteisten taitojen pohjalta. Mutta nyt mä keskityn tässä ihan näihin perinteisiin, eli tämmöisiin tiedollisiin valmiuksiin, ja katson suomalaista peruskoulua sen näkökulmasta, ja muutamalla sanalla yritän sitten myös katsoa tulevaisuuteen. On hyvä tietenkin tässä palauttaa mieleen se, että itse asiassa peruskoulu silloin, kun se 70 aloitti, ja vuonna 70 aloitti, mutta kymmeniä vuosia jo ennen sitä, erityisesti 60-luvulla hyvinkin tiiviistä poliittista keskustelua käytiin, niin keskeiset argumentit oli nimenomaan tasa-arvoon liittyviä. Korostettiin erityisesti sitä, että koulutusjärjestelmä, sen aikainen koulutusjärjestelmä on epätasa-arvoinen sosiaalisessa merkityksessä, se on alueellisesti epätasa-arvoinen, se on monessa muussakin mielessä kansakunnan tasa-arvon tulevaisuuden näkökulmasta ei toimiva.
Ja tänä päivänä näyttää siltä, että meidän, niin kuin Katakin tuossa totesi, meidän oppimistulokset on edelleen maailman huippua. Me ollaan ihan kärkijoukossa, maailman huippumaiden joukossa. Meillä on enää ihan siellä kärjessä, niin kuin vielä vajaa 10 vuotta sitten. Mutta tänä päivänä vielä meillä on hyvät lähtökohdat kehittää. Me ei olla siinä tilanteessa kuin esimerkiksi Ruotsi on ollut pitkään, jossa on paniikinomainen tilanne, koska tulokset on todella heikkoja. Meillä ollaan hyvässä tilanteessa, mutta trendit on hälyttäviä. Eli viimeiset 10 vuotta tai pari kierrosta PISAssakin on selvästi nähtävissä tämä kielteinen kehitys. Ja sama on myös tuolla alemmilla luokilla, eli varhaisimmat kansainväliset vertailut meillekin on 4. luokalta, ja sieltä jo tiedetään ihan samaa kehitystä. Ja se, mitä tässä on huolestuttavaa, on se, että oppilaiden väliset erot on kasvaneet. Tämä keskihajonta, johon tässä viitataan, kertoo semmoisen yleisellä tasolla, mitä on tapahtunut oppilaiden välisille eroille. Ja niin kuin nähdään, niin Suomessa ne on kasvaneet, ja ne on lähestyneet OECD-maiden keskitasoa, joka tällä hetkellä on tuolla jossakin 95.6 pisteen ja 100 pisteen välillä riippuen vähän sisältöalueesta. Aikaisemmin me voitiin olla tässä ylpeitä siitä, että meillä oppilaiden väliset erot on pienimpiä OECD-maista, ainakin pienimpiä joukossa ja monessa tapauksessa kaikista pienimpiä. Enää näin ei valitettavasti voi sanoa. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa, mitä nämä erot todellisuudessa on? Yksi tapa kuvata sitä, että jos ajatellaan 10% heikommin menestyviä oppilaita, 10% parhaiten menestyviä oppilaita, heidän perustaidoissaan, esimerkiksi lukutaidossa, ero vastaan on 5-6 vuoden opintoja. Eli tasa-arvo on tavoite meidän peruskoulussa, mutta nimenomaan oppimistulosten näkökulmasta voidaan pohtia, mitä tämmöiset erot tarkoittaa nimenomaan maailmassa, jossa perusosaaminen ja perustaidot ovat koko ihmisarvoisen elämän kannalta entistä tärkeämpi. Eli tässä mielessä me joudutaan tarkastelemaan tasa-arvoa tänä päivänä entistä enempi tulosten näkökulmasta, kun perinteinen käsitys tasa-arvosta on ollut enempi koulutuksen tarjonnassa, rakenteissa ja koulutusmahdollisuuksissa, eli sosiaalisessa tasa-arvossa. Se, mikä erityisesti huolestuttaa, paitsi minua, niin monia muitakin tällä hetkellä, on se, että meidän heikkojen osaajien määrä on selvästi lisääntymässä. Tässä on uusimmasta PISA-tutkimuksesta, jossa luonnontiede oli pääalueena, mutta ihan sama tilanne on lukutaidon matematiikan osalta. Eli nuo, jotka jää tuon vihreän pylvään palkin alapuolelle, eli sen tasolle 1 ja alle 1, niin heidän taitonsa määritelmällisesti on niin heikkoja, että nähdään, että heillä on suuri riski esimerkiksi toisen asteen opinnoissa keskeyttää opintonsa ja sitä kautta myös suuri riski syrjäytyä yhteiskuntaan integroitumisesta. Eli koulutus tässä merkityksessä, sen ennustearvo on erittäin keskeinen. Ja 2006, joka oli meillä huippuvuosi, silloin vain 5% oppilaista jäätään minimitaso alapuolelle, tällä hetkellä se on noin 12%. Toki se on OECD-maihin verrattuna hyvä tilanne, mutta se ei yksittäistä oppilasta eikä yksittäistä nuorta lohduta sen kummemmin Suomessa kuin OECD:ssäkään, jos taidot ei riitä jatko-opintoihin, täysivaltaiseen kansalaisuuteen eikä työelämän tarpeisiin. Meille semmoinen erityinen haaste on tämä sukupuolten väliset erot, jotka alkaa jo näkyvät jossain määrin siellä ihan alaluokilla, erityisesti asenteiden eriytymisenä hyvin perinteisellä tavalla. Tytöt oppii hyvin nopeasti ajattelemaan paljon vahvemmin, että matematiikka on jo heidän alueensa, vaikka osaaminen on samaa tasoa. Pojille taas lukeminen tässä suhteessa jostain syystä muodostuu etäisemmäksi kuin tytöille hyvinkin varhaisessa vaiheessa. Ja tässä kun puhutaan 15-vuotiaista, eli peruskoulua päättävistä, niin täällä taustalla on monet asennetekijät, mutta se näkyy myös mitatussa osaamisessa, erityisesti lukutaidon alueella, jossa ero on noin 1,5 vuoden opintoja, eli pojat on noin 1,5 vuotta keskimäärin alemmalla tasolla lukutaidossa peruskoulun päättövaiheessa kuin tytöt, vaikka tämä ero on tällä viimeisimmässä tutkimuksessa hieman pienempi, mutta verrattuna OECD-maihin tämä on noin 1,5-kertainen OECD-maissa keskimäärin, se on tämmöinen vajaa vuosi. Mutta sama on tilanne myös matematiikasta ja luonnontieteissä, että
verrattuna muihin maihin meidän pojat on selvästi alisuoriutujia suhteessa tyttöihin. Luonnontieteessä keskimäärin tytöt pojat pärjää samalla tavalla ja matematiikassa pojat yleensä vielä tänä päivänä hieman paremmin, mutta meillä tilanne on toinen. Eli tämä puolen vuoden ero kansainväliseen tilanteeseen niin koskee yhtä lailla myös koskee kaikkia näitä kolmea aluetta. No se, miten se sitten täällä erityisesti näissä heikoimmissa osaavissa, jos ajatellaan tätä nuorten tulevaisuutta, heidän jatkoaan, niin heikosti osaavien osuus pojissa on selvästi nopeammin lisääntynyt, ja samaan aikaan huippuosaajien määrä poikien joukossa on nopeammin vähentynyt kuin tytöillä. Ja sitten se, mikä ehkä yksi huolestuttavimpia piirteitä tällä hetkellä näissä kansainvälisissä vertailuissa on se, että meillä kotitaustan yhteys oppimistuloksiin on varsin nopeasti voimistunut. Tuolla 2006 me oltiin vielä maiden joukossa, jossa tämä yhteys oli pienimpiä, mutta tällä hetkellä meillä tämä yhteys on OECD-maiden keskitasoa, jopa tuossa palkissa hieman korkeampi, mutta voidaan sanoa näin, että se on OECD-maiden keskitasoa, joka on varsin dramaattinen muutos, jos ajatellaan, kuin lyhyestä ajasta kuitenkin puhutaan, ja muistetaan se, kuin keskeinen tämä kotitaustan vaikutuksen minimointi on suomalaisen peruskoulun tämmöisenä kivijalkana. Tämä on yksi keskeinen haaste. Miten se näkyy, jos katsotaan vähän tarkemmin näissä tuloksissa kaikissa maissa ja kaikkialla kotitausta vaikuttaa osaamiseen, tämä on yhteydessä osaamiseen, ja se on yleensä tämmöinen selvästi lineaarinen. Meillä, niin kuin tuo ylin kuvaa osoittaa, niin vuonna 2006 vielä noin puolet ikäluokasta, kun otettiin se alin puolisko kodin sosioekonomisen taasta mukaan, siinä ei oikeastaan havaittu mitään yhteyttä osaamiseen. Ja sitten se rupesi vasta vaikuttamaan sillä ylempänä. Tällä hetkellä tämä yhteys on myös meillä lineaarinen, joka kertonee siitä, että osa perheistä on yhteiskunnallisessa statuksessa mennyt alaspäin, joka sitten näkyy myös näissä lasten oppimistuloksissa. Toki on syytä muistaa ja tärkeää muistaa, että meillä on paljon vahvuustekijöitä. Yksi on se, että meidän koulujen väliset erot on edelleen pienempiä maiden välisissä vertailuissa. Ainoastaan Islannissa ne on pienempiä, ja tämä tilanne on ollut hyvin stabiili. Tosin siinä on pientä kasvua tapahtunut tuolta vuosituhannen alusta, mutta kansainvälisesti vertailtuna niin erot on pieniä. Eli vanhemmille voidaan edelleen varsin luottavaisesti sanoa, että ei ole kovin suurta merkitystä sillä, mihin kouluun lapsenne lähetätte. Toki tämä kysymys esimerkiksi pääkaupunkiseudulla tai jossakin isossa kaupungissa on aktivoitumassa, mutta kokonaisuutena tilanne on vielä varsin hyvä. Se, minkä vielä haluaisin tässä korostaa toisena vahvuustekijänä, joka on todella meillä erityinen tilanne, se, että opettajien ammatin status, arvostus yhteiskunnassa on korkea, ja myös se, että opettajat itse arvostaa omaa työtään, näkevät oman työnsä yhteiskunnallisesti arvostettuna tärkeänä, josta myös seuraa se, että nuoret pitää opettajan työtä tärkeänä. Tämä on yksi ehkä kaikista tärkein asia, mitä meidän pitää tulevaisuudessa vaalia. Ja toinen asia, jonka vielä haluan johtopäätöksenä tästä tai tulevaisuuteen, on, että tämä sote-uudistus ja kuntien roolin muutos siinä on kyllä myös peruskoulun kehittämisen kannalta mahdollisuus. Mutta meidän pitää oppia ajattelemaan koulu enempi lasten, nuorten, lapset myös tässä keskiöön, jossa me tuotetaan osaamista tukevaa toimintaa lapsista lähtien, ja silloin meidän koulutuksen rakenteiden ja sisällön ja toimintatapojen pitää olla huomattavasti nykyistä joustavampia ja monimuotoisempia. Kiitoksia. Niin, kiitos erittäin mielenkiintoisista ja inspiroivista puheenvuoroista. Nyt meillä on pieni aika keskusteluun, kommentteihin. Joo, hyvät tutkijat, kiitos erittäin mielenkiintoista ja virittävästä avauksesta. Yhden teeman, yhtä sanaa odotin koko ajan, ja se oli kasvatus.
En oikein kuullut sitä, ainakaan sitä ei eritelty. Tämä on kiinnostava siinä mielessä, että istuin tuolla Lohjalla 3 koulun ammattihenkilöryhmän kanssa 2 tuntia kunkin, ja he saivat vapaasti keskustella, mitä koulu voi tehdä syrjäytymisen vähentämiseksi. Spontaanisti ei tullut kertaakaan 6 tunnin aikana esiin sanaa kasvatus. Ja se oli kuitenkin 1990-luvulle saakka meidän lapsiperheiden palveluiden, lapsipolitiikan, koulun kehittämisen tärkein yksittäinen sana oppimisen ja opettamisen rinnalla. Mihin ihmeessä kasvatus on kadonnut? Otetaan toinen kysymys vielä tähän. Saatte hetken aikaa miettiä, miten tähän vastaatte. Kiitos. Vähän tuohon jatkoksi haluaisin sanoa asiasta, josta ei puhuttu. Mutta kun puhutaan motivoitumista koulunkäyntiin tai itseluottamuksesta, niin mitä on tapahtunut koulussa, joka saattaa murentaa tätä itseluottamusta? Meillä ei ole riittävästi tutkimusta siitä, miten nämä oppilaita vaadittavat itsearvioinnit merkitsevät heidän itseluottamuksensa kannalta. Se ensimmäinen tutkimus, joka 20 vuotta sitten suunnilleen tehtiin tästä, osoitti, että 40 koulussa tai jotakin tehdyt nämä itsearvioinnit vähensivät itseluottamusta. Mutta koska se levisi systeeminä, jossa kasvatustehtävä, tämä henkilökohtainen tuki lapselle ulkoistettiin, jätettiin lasten itsensä varaan arvioida itseään iässä, jossa heillä ei ole sitä katsetta itsensä vielä aikuisen tavalla, ja jossa heidän niin kuin se itseen suuntaava katse voi olla hyvin paljon ahdistusta herättävä. Et hyvät ihmiset, tätä kysymystä pitäisi tutkia ja nähdä, että myös luokkahuoneen ulkopuolella tapahtuu asioita, jotka voivat vaikuttaa tähän motivoitumiseen. No niin, nyt olkaa hyvä. Vastaan nopeasti tähän motivoitumiseen. Mä olen tässä Lean kanssa aivan täysin samaa mieltä, että mun mielestä tämmöisiä itsearviointeja ei pitäisi missään nimessä niin kuin pienille lapsille heidän joutua tämmöiseen tekemiseen. Ja muutenkin mun mielestä pitäisi aina keskittyä siihen positiiviseen palautteeseen. Se negatiivinen palaute ei itse asiassa niin kuin auta yhtään mitään. Se vaan tuhoaa sitä itsetuntoa ja lapsi kokee olevansa entistä huonompi. Vaan pitää vaan ja ainoastaan etsiä niitä positiivisia tekijöitä, mikä on juuri tämän lapsen vahvuudet. Ja sitten hänelle pitää antaa välitöntä palautetta siellä koululuokassa niistä hänen vahvuuden hetkistään. Ja siihen pyritään just tämän optimaalisen oppimisen kokemusten avulla nimenomaan, että hän saa välitöntä palautetta opettajalta, kun hänellä on tällainen hetki ja hänen vahvuuksistaan. Ja nimenomaan, että ei missään nimessä semmoista negatiivista palautetta. Se ei ikinä tuhoa vaan lapsen itsetunnon. Entä mihin katosi kasvatus? Joo. Jos Matin kysymys oli hyvä, että ehkä me kuitenkin puhuttiin kasvatuksesta erityisesti tuossa Katan esityksessä ja omassakin yritin siihen, ja nimenomaan korostaa sitä, että tämmöiset kasvatukselliset elementit, jotka liittyy jo läheisesti persoonallisuuden kehitykseen ja kasvuun ja sen tukemiseen, itseluottamuksen, itsetunnon vahvistumiseen, jotka selvästi on kuin haasteita, mutta on myös haasteita, jotka on meidän järjestelmässä ollut pitkään. Niin kauan kuin kansainvälisiä vertailuja on tehty, niin on havaittu se, että suomalaiset nuoret tietyllä tavalla aliarvioi sitä omaa osaamista. Ja tässä tämä arvioinnin merkitys on tietenkin äärimmäisen tärkeä ja sekä positiivisessa että sitten myös negatiivisessa mielessä. Mutta tuo Matin kysymys tästä kasvatuksesta, niin on varmasti totta, että sitä tietenkin voisi sanoa, että kun oli vain 10 minuuttia aikaa, niin ei ehtinyt mennä riittävän syvälle, mutta se ei ole hyvä vastaus, koska on tietyllä tavalla viime aikojen keskustelussa minusta väärin asetettu vastakkain kasvatus ja opetus. Ja keskusteltu, että onko kasvatus kodin tehtävä ja opetus koulun tehtävä. Ja näyttää siltä, että monet opettajat ajattelee niin, että heidän pitäisi voida keskittyä opetukseen ja jonkun muun pitäisi hoitaa se kasvatus. Minusta se on hyvin vahingollinen keskustelu, koska se jakaa lapsen jotenkin täysin niin kuin keinotekoisella tavalla 2 osaan. Ja toisaalta myös opetuksen oppimisen kannalta onhan niin, että jos kasvatus ei ole, ja kasvatukseen liittyvät perustekijät ei ole kunnossa,
niin turha siinä on silloin paljon oppiakaan tarjota, koska edellytykset omaksua ja kehittyä, ottaa vastaan tietoa on silloin hukassa. Eli tämä on ehkä yksi niitä meidän peruskoulun ja meidän kouluajattelun heikkouksia, että me on liikaa totuttu ajattelemaan kasvatus kodin tehtävänä, ja sitten me on luotettu siihen, että koulu hoitaa oman tehtävänsä. Ja kyllä on niin, että koulun ja kodin välisen yhteistyön perinteet ja käytänteetkin vielä tänä päivänä on aika heikkoja, jos näin sanoo. Toki niissä tapahtuu koko ajan paljon. Ja se ajatus, että me ollaan molemmat lapsille tärkeitä resursseja, on keskustelussa, mutta koulun arjessa, opettajien työnkuvassa ja tämmöisissä näissä asioissa on vielä paljon tekemistä. Ja siinä me ollaan monessa mielessä niin tavallaan sen koulun luottamisen vankeja tai tämä vahva luottamus kouluinstituutioon on, siitä on seurannut se, että tavallaan tämmöisiin käytänteisiin ei ole kovin paljon sitten panostettu. Yksi pikainen kysymys vielä, Aulikki. Joo, Aulikki Kananoja, ja kiitos hyvistä puheenvuoroista. Mä enemmänkin pohdin sitä, että ollaanko me tultu tässä hyvinvointipolitiikassa semmoiseen vaiheeseen, jossa meidän pitäisi miettiä painopisteitä uudelleen. Et mehän on 60-luvulta asti ajettu tätä vahvan universaalin hyvinvointipolitiikan tavoitteita ja päämääriä, ja se on ollut tosi tarpeen ja luonut tätä tasa-arvoista kehitystä. Mutta ollaanko me tultu siihen vaiheeseen, että nyt nämä hyväosaiset lapset ja hyväosaiset perheet ikään kuin hyötyy enemmän näistä universaaleista palveluista, ja ne, jotka on heikommissa lähtökohdissa, ne ei pysty ensinnäkään hyödyntämään niin hyvin tätä universaalia, plus että heiltä puuttuu ne räätälöidyt tukimuodot, tämmöinen niin sanottu positiivinen diskriminaatio, joka tarvittaisi sen universaalin kivijalan päälle. Mä korostan, että mä en suinkaan tarkoita universaalin järjestelmän romuttamista. Päinvastoin se on ollut hyvä lähtökohta. Mutta ne tarpeet, joita näillä heikommista oloista kasvavilla lapsilla ja sitten monien sosiaalisten kuormien kanssa elävillä perheillä on, niin se universaali ei riitä, ja aina se ei edes ole sellainen, että siitä pystyisi hyötymään, koska se on tehty niin keskivertotason mukaan. Tämä on enemmän tämmöinen retorinen kysymys, että uskalletaanko me arvioida nämä painopisteet, että nyt on vaihe, jossa pitäisi panostaa siihen positiiviseen diskriminaatioon, siihen räätälöityyn täydentävään osioon. Ja sitten kun se on saavuttanut taas sitä yleistä tavoitetta, niin sitten voidaan miettiä taas sitä kivijalankin vahvistamista. Haluatko Kristian kommentoida? Niin, ehkä kyllä ja ei. Tiedetään, että joistakin universaalista palvelusta, kuten esimerkiksi varhaiskasvatuksesta, hyötyy kyllä enemmän ne lapset, jotka tulee ehkä heikommista lähtökohdista. Mutta sitten on taas toisia, joista ilman muuta pitää kohdistaa. Esimerkiksi tämä vanhemmuuden tuki, kaikki siitä hyötyy, mutta kyllä sitä kannattaa ehdottomasti kohdistaa juuri niihin perheisiin, joissa vanhemmuuden haasteet, myönteinen vanhemmuus on hukassa. Ihan lyhyt. Joo, hyvä, kun nostit tämän kysymyksen tai tämän analyysin esille, koska mä ajattelen hyvin pitkälle samansuuntaisesti. Eli on tapahtunut kaksi asiaa, siis yhtäältä meidän, jos mä tarkastin koulujärjestelmän näkökulmasta, edellytykset huolehtia heikoimmista on selvästi heikentyneet. Ja se näkyy esimerkiksi erityisopetusta käytävissä keskustelussa niissä ongelmissa. Toisaalta vaateet, jotka liittyvät osaamiseen, niin on ne, jotka oli aikaisemmin, koski aika suurta joukkoa, ne, jotka oli aktiivisia työelämässä, ja koskee tänä päivänä kaikkia, jos haluat päästä tämmöiseen säälliseen elämään kiinni. Ja nämä tarkoittaa käytännössä sitä, että se osaamisen vaateet, jotka oli aikaisemmin, ehkä ajateltiin kuitenkin, että ne ei koske kaikkea, vaan osa pärjää, kunhan saa muodollisen tutkinnon, niin tänä päivänä koskee kaikkea. Ja tämä nostaa juuri tämän kysymyksen, että miten me taataan näille heikommin menestymille ja heikommista lähtökohdista tietty minimitaso, jotta ei sitten tapahdu sellaista putoamista, joka taas muuttaa tämän osaamisen sinne kustannuspuolelle. No niin, kiitos
esityksestä ja keskustelu varmaan jatkuu sitten tuolla lounastauolla. Ohjelmassa lukee virkistysliikunta, otamme riehakkaan pohjoispohjalaisen virkistysliikunnan, nouskaa ylös.